Saanko esitellä uuden keittiöhenkilökuntanne? Kokkin, kylmäkkönne, neipurinne. Toisin sanoen Philips Isomestarin. Philips Isomestari palveluksessanne, madam. Postin infopiste on kansalaisen tietolähde. Saat maksutta hyödyllistä tietoa. Tule postiin. Juuri nyt infopalvelupisteessä kiinnostavaa Eurooppa-tietoa, kuluttajatietoa ja tietoa kodin radon mittauksesta. Tule ja poimi. Päivän paras valinta, valintatalo. Brown Flex Control on ainoa parranajokone, jossa kääntyvä ajopää yhdistyy kaksoisteräverkkoon. Siksi se myötäilee uskomattoman tarkasti kasvojesi jokaista piirrettä. Leuan alta. Leuasta. Jopa nenäsi alta. Mikään ei pääse lähemmäksi kasvojasi kirjaimellisesti. Kokeile nyt Brown Flex Control. Joululahjaksi toivotaan vaikka mitä. Minä tahdon nuorekkaan, raikkaan ihon. Tänäkin vuonna. Kovista paketeista pehmeä ja nuorekas iho. Herkkuja on siinä monenlaista. Jouluhyvää valintatalosta. Päivän paras valinta, valintatalo.